Siirretään sitten heti 12 sen. Oikeastaan niin katsotaan mitä tuossa on. No busheja. Hitta noitten perässä ajoista. Sitten kenkä. Sissinit. Kyllä joo. Voi että. Joo. Kokeilla. Laitetaan uutta on kans. Saa nähdä. No, ikazuchi. No, tulee ihan helposkettua. Hei! Ei käyttä paalilla monesta. Hajaku! Jop! Soukou no on! Tähän saattais olla venti aika jees. Hei! Muga no kyoshi. Jop! Tendo! ここにある Ganzan 89 聞きたまえ ここにて命じる Kikin tilallakin voisi olla ehkä depsu ihan huoletta. Jop, jop. Inabikari. Sunawachi. Se napsahti. Nigeo nante omuanai de yo ne. Bunai se kinshi. Tässähän tulee kiire. Mihin se ampuu? Makeen kenkä ja sitten se. Jotakin patskia. Harvinaisen hauskaa kyllä äpysi tällä kertaa. Otetaan Elemental Master. Mikirimasta. Ganzan 89! Modare. Kenpyo, on wa tatsu! Wamekinasai! Hei! Sore, judgmento! Ganzan 89! Sabaki no ikazuchi! Te, ta, te! Soko, ketsou seyo! Hei!
天道万象難攻不落いざ無我の境地我が名はドワクシンくんなり粉々よ逃げ道はありません装甲の恩よっ砕け散れよし天理チョークここより弱滅の時見切りましたふっふっよっふっふっふっふっチャングルやってこうわめきなさい逃げ道はありますああだとらぽーだよ ne oli ne häpöysit. Se. Joo. Aina se tulee kiire taas vaihtoehtoisi. Kauheita asettelua tuo. Melkein kaadoin vesillä sen pöydän perakin. Ai, kunhan ei ollut mitään. Kuuma homma. Kaikki arvalla puttus. Olokot. Jotain hauskaa tästäkin. En muista yhtään mitä tässä oli. Mennään Inherkyri Charchella. Niin joo, tämä oli vaan. Tavaki no ikazu, kessou se yo. Sore, yap. Me ni wa me yo. Nyt lähtee. Tendo, koko ni ari. Muga no kyoshi. Tak, tuk, hyut, hyut. Tak, tuk! Kyoro no yo ni unare. Tendi chok! Se oli vaan siinä. Ups. Täällä oli tämmönen. Mihin on mun, en tiedä. Tulee ja. おさわり禁止一緒に遊ぼう反省しなさい酔っ払いさん風だこの仕事は排除するべきだ3行こう
足元に気をつけ。さよなら。部外者禁止。そう関係者。瑠璃のように落ちなさい。逃げようなんて思わないでよね。Tämähän koettaa mennä tiukilla. Se oli semmonen se. Eikä et siinä. Kiitos katselusta.